pinnasta, mutta tässä on se mutka, mistä lähti se koivu silloin. Tässä on tämmönen kaltot, tämmöset S-mutkat ja pitää eka kierrättää tuo mutka, että tuo kärry tulee hyvin. Sitten pitää jo vettää tuo kärry tänne ulkolaitaan, että me päästään sitten tulemaan tämä seuraava mutka. Tuolla on tuo, retkottaa tuo koivu. Että se on tuossa on semmonen tarkempi paikka, mikä pitää ajaa, mutta tervetuloa uuden videon pariin. Mulla tuli tuossa kommentti, että teepä video hänen Savotalta. Eli yksi katselija oli nähnyt, että minä teen videoita ja se tiesi, että me ajetaan hänen mailta puita, niin minä olen nyt ootellut tätä hetkeä, että minä täältä kuorman käyn hakemassa ja se on mukava täältä tehdä nyt videokin sitten. Se on se metaomistaja itse tehnyt lumihommat täällä ja pakko sanoa, että on kyllä ollut viimeisen päälle paikat auki täällä, mitä on nyt täällä kuljettu. Tämä on vähän semmonen Savotta, että olisi tietenkin ollut mukava ajaa jo 3 viikkoa sitten tyhjäksi, mutta meillä on vähän ollut tuossa kiire näiden talaviteiden kanssa. Tämäkin on talavitie ja tosiaan pikkusen meinaa olla jo täällä kelirikkoa päällänsä. Osittain jo ihan polanteella, mutta täällä justiin kävi auto ennen minua ja sillä oli vähän semmonen kaiku askelissa, että tämä pitää nyt kyllä huitasta tyhjäksi ja äkkiä. Tässä tulee eka tämmönen pehmeämpi kohta. Minä vähän kokeilen ajaa eri jälkeä. Se on pikkusen turskahellut tässä tämä peltotie. Tuossa kyllä kuuluu routa heti tässä on 5 senttiä velliä ja sitten kuuluu jo kovaa tuossa alla, että me on tätä pikkusen säästeltykin sen takia, että tämä on ollut varmasti tammikuusta asti auki tämä paikka. Tämä on ollut niin hyvin auki tämä tie, että me tiedettiin, että tämä on varmasti hyvin jäässä. Tämä ei ole semmonen, että se on nyt 3 viikkoa sitten pukattu sohjot poissa ja nyt ajetaan puut, vaan tämä on ollut koko talven, ainakin tammikuusta asti mahtanut olla auki tämä. Ja tosi hyviä pakkasjaksoja ollut tuossa siinä alkuvuodesta, niin tiedettiin, että tämä on varmasti hyvää nytten vielä. Mutta kyllä se vaan tuo aurinko tekee tuon pintakelirikon äkkiä näihin paikkoihin, että tämä menee tosiaan tästä pellon yli ja sitten mutkittelee jonkun matkaa tuonne ja sitten mennään ihan avosuon laitaa siinä tuossa sitten jonkun matkan päässä. Ja silloin kun minä ekaan kerran täällä kävin, niin minä kävin jo yhden paikan hakemassa kyytiin. Mulla oli jo 15 tonnia nupissa puita. Se oli sunnuntai-ilta ja minä olin jo 3 eri lanssissa käynyt sen illan aikana ja tämä oli ensimmäinen paikka, missä oli lumihommat tehty sunnuntai-illalle jo. Oli se mahtava hakea kuorma, kun täällä oli linko käynyt pyörähtämässä. Täällä hyvä, ettei renkaanjäljet höyrynyt, kun tulin tänne silloin sunnuntai-iltana. Ja tosi hyvin ollut lumityöt tehtynä täällä koko ajan. Aika pitkä Savotta tämä on ollut, että täällä oli koneet pitemmän aikaa. Ja me on täältä aina haettu, kun on sattunut kohdalle aikataulut, niin ollaan haettu kuormat sitten. On kyllä tosi hyvät suojapolanteet täällä vielä. Katsotaanpa minkälainen se on sitten tuolta avosuolta. Minä tässä vähän mallailen valmiiksi, kun me nyt tämän huitastaan kerralla nyt sitten tyhjäksi, että tänne on tulossa 2 autoa tuossa iltapäivällä sitten, niin minä katsoin, että joo, kyllä tässä mahtuisi tyhjällä autolla piiloon. Minä katsoin tuohon väistämispaikan, kun
vähän tuo kello näyttää semmoista, että ne saattaa olla aika yhtä aikaa täällä sitten, että pystyisikö täällä käydä yhtä aikaa 2 autolla. Mutta tuohon mahtuisi ainakin väistämään sitten toinen ja täällä tulee sitten tämmöistä vähän tiukemmat mutkat, niin tässä oli silloin ekan kerran kun täällä kävi auto. Tuosta nojaas koivu tänne tielle päin ja se ei tyhjänä osunut mihinkään, kun se puuauto meni tätä ulkolaitaa ja kärrykin tuli hyvin täältä sen puuali, mutta sitten kun se tuli kuorma päällä takaisin tuosta, se tarttui se koivu, mikä oli kallelleen tielle päin, niin se tarttui tonne pankkoon ja se rötkähti tonne kärryn taakse kylelleen, niin kuin olisi majaava käynyt puremassa poikki sen puu, että tuossa oli semmonen konkelo tien päällä, että se koki semmosen luontaisen poistumisen sitten kun ekan kerran kävi auto täällä, mutta muutenhan täällä ei ole ollut kun ajella menemään. Kyllä alkaa olla melko paljaana nämä. Ei täällä enää paljon polannetta oo. Sitä vaan ettei kohta punkki pohkeessa kun täällä käy. Alkaa niitä punkkejakin olemaan, niin sulla on nuo lumeet. Tässä on vähän kapiampi rumpu sitten. Täälläkin oli viitotettu nämä, että niinku tehty oikein nämä senssit. Sillä lailla, että onnistuu varmasti. Tästä me otetaan, minä ajattelin noita koivuja ottaa sitten. Kokeillaanpa tässäkin vähän eri jälkeä ajella, niin se ei pysyy tämä tie tasaisena sitten. Ja, tämä on niin, tässä ei mahu 2 autolla oikein kohtaamaan, tuo on niin lyhyt tuo pisto tuossa, että kyllä se on, jos tänne 2 autolla tulee yhtä aikaa, niin se on siellä kohattava tuolla siellä ekalla levikkeellä. Nyt lähdetään tänne avosuolle sitten menemään ja täällähän näyttää, että on lähtenyt vesi jo nousemaan, että menee jo tie ylikin vesi. Tuolla näkyy jää alla, että se on vaan noussut tuossa ojissa tuo vesi. Vesi sen verran, mutta nämä ne on vähän silti alkaa. On vähän viston näköisiä nämä. Tämmönen ihan näkee, että tämä on ihan suota. Ja kun tuo polanne lähtee, niin kyllä tässäkin tulee nyt semmonen olo, että tämä pitää nyt tälle päivään. Me ajetaan tämä kerralla nyt tyhjäksi, että tahtoo tuo polannekin särkyä tälleen, kun 8 näyttää auto lämmintä. Ja nyt kun täällä märskätään tämä polanne vielä, niin sitten se onkin pelkkää tätä heinikkoa ja se ei kyllä montaa päivää tarvi, niin täällä ei hyvä, että kettingit päällä huilaa sitten kun tuo liettyy tuo pinta. Nyt tämä on kyllä vielä niin hyvä ajella, että ei oo probleemia. Kyllä se muuttuu äkkiä tämä. Nyt on niin ollut lämpimiä ja ollut niin ovelat nämä kelit, että kun tässä on kahtonut, että yöpakkasia tulee. Luppailu yöpakkasia, mutta niin ne on vaan siirtynyt ja ei niitä ole sitten tullut kunnolla yöpakkasia. Niin me ei ole paljon juonnettu, me on ehkä 500 kiintoa juonnettu Talavitietä pois, että me on kyllä vejätetty suoraan ne tehtaaseen ja nämä puut mitä me on ajettu. Napataan tuosta puhelun. No niin, tuossa tuli semmonen puhelu, mulla oli pakko tuohon vastata, niin tuolla oli tosi hyvä kääntöpaikka, ihan ajamalla pääsi ympäri ja se tuosta avosuolta pikkusen nousi semmoselle kuivemmalle kankaalle. Se ei ollut tuossa suolla se kääntöpaikka ja täällä metäomistalle jäi yksi tuommoinen koivupino, se oli merkattu kyllä hyvin tuonne, että ei lähde vahingossa nyt meidän mukaan. Otetaan vaan nyt tästä näitä koivuja, mitkä on menossa tuonne eteenpäin, niin
Tästä napataan nämä ja tuosta sitten täyteen. Kyllä tämmösiltä sensseiltä kelepaa ajella, mutta kyllä se vaan tuo kelirikkohan se on vaan paha nyt, kun se ne ei oo nuo yöpakkasetkaan tullut nyt meille tänne yhtään jeesaamaan. Kyllä siinä jää on tuossa heti tuossa. Jäässä se on tämä tie. Kyllä se on tosiaan kun tietää tämmösenkin paikan, mikä on ollut auki. Justiin nuo parhaat pakkaskuukaudet, niin kun tietää, että ne on ollut auki, niin näin uskaltaa sitten vähän luottaa, että ne ei oo ekana mene läpi sitten nämä autot tämmösiltä teiltä. Mutta kyllä tämä pikkusen on niinku jäänyt meillä viime tinkaan tämäkin lanssi, että siinä ei voi sanoa, että oltais nyt hyvissä ajoin liikenteessä, että kyllä tässä ois varmasti saanut jo tämäkin ajella tyhjäksi. Nyt on tällä Ridemi Volvolla taas liikenteessä ja ajateltiin vähän tällä lailla tehokkaammin ajella tällä viikolla, kun nämä näyttää, että nämä kelit loppuu. Me ajetaan nyt puheenjohtajan kanssa tätä Volvoa tämä viikko ja Renaultti menee 2 miehellä nyt tämän viikon, mutta ne ajaa täyden viikon ja se alkaa tosiaan nuo kelit loppumaan, niin nyt pitää joka päivä saa mahdollisimman paljon tuota tuotetta pois tältä talaviteiltä. Loppuviikolle se vielä näyttää, että ois mahdollisesti ehkä yöpakkasia tulossa, mutta tuossa on kyllä niin monet yöpakkaset missattu, että en oo enää kovin toiveikas, ja kun päivällä alkaa olla tämmösiä lämpötiloja niin kuin nyt 8 astetta, niin se ei oo enää niin tehokasta se yöpakkasten turvi ajaminen, että menee vähän sitten se sullaa liikaa päivän aikana nuo paikat. On muuten herkku pinossa puut. Vähän jäi mutkalle tämä, niin tämä näkee vähän huonosti täältä. Näitä Z-nostureita on kahdenlaisia. Toisessa on tuo keskitoloppa ja sitten on tämä missä tämä missä ei ole keskitoloppamalli, eli tämä tyvi on pikkusen täällä vänkärilajassa, niin täältä näkee vähän huonommin lastata tämä vänkärin puolen. Mutta tämän saa tavallaan järkevämmin sitten tuohon pakettiin, että se ei syö tuota kuormatillaa. Semmonen keskitoloppa Z syö tuota auton kuormatillaa sitten pikkusen, kun se tulee silleen vinoittain tuohon. Se ei jää 90 asteen kulumaan, vaan se jää vähän niinku vinoittain tuohon, niin se varsinkin tällä 3-metrisellä puulla, niin se lyhentää sitten tuota kuormatillaa. Sen takia meillä on näitä tämmösiä niin sanottuja, onko nämä mitä Z-nostureita ne nämä on sitten. Tästä ei kyllä pinot parane, että jos ei itse sitten sotke, tahtoo vaan tulla, että ottaa liian isoja kourallisia tästä ja lähtee sitten vähän liikaakin tuota puuta tuolta mukaan, niin tahtoo sillä lailla tehdä itse sitten sotkua, mutta ei tästä kyllä puutavara parane. Tämmöstä suoraa koivua ja tämä on semmoista juoksevaa vielä, että tämä ei ole liian semmoista järeää tämä koivu.
Se on sitten semmonen paksu koivu, niin se ei näin hyvin asetu itsestään tuonne kyytille. Ei voi kyllä kehua metäomistajaa, että oli tosi hyvin täällä tehty lumihommat täällä Lanssissa. Aina kun täällä kävin, niin täällä oli jo puhtaat tiet. Ja sitten niin kiinnitti ekalla kerralla huomiota justiin siihen, kun kääntyi tuolta isolta tieltä tänne Talavitielle, niin siinä oli otettu justiin sieltä vastapuolelta lumivallia matalaksi, että kun keulalla kierrättää täältä metästä pois tullessa, sieltä vähän niin vastapuolta kierrättää keulalla yli, niin sieltä oli tosiaan otettu ne auravallit poissa. Niin ei ollut ne, tosi hyvä oli kierrättää tuolta ulkolaijan puolelta keulalla sitten. Monesti se syö sitten tuota tillaa, jos siinä on lumivalli siinä. Kyllä sitä silloin oli tuossa talvella ihan valliakin, mutta nythän sitä ei näe, kun on kohta lumeet sulanut jo kaikki poissa. Niin. Siellä ei yltänyt pankolle yksi puu. Nykästään pois. Katellaan tähän nipun päälle vähän tämmönen parempi kourallinen, niin paremmin saadaan asettumaan sitten tänne. Tässä nipunpäällisten teossa se on tuo ajoitus tärkeä, että se nuo puut oikeaan aikaan oikeaan paikkaan, että silloin ne nämä nipunpäällisetkin tulee parhaiten. Tässä on ojaa täytetty näillä koivuilla, niin kuinka leviästi näitä on tuolla? Onhan noita aika leveästi. Näistä tuleekin hyvät nipunpäälliset. Nämä on liukkaita märkiä puita, niin tuntuisi, että nämä asettuu aika mukavasti tänne nyt. Pikkusen joudutaan painauttaa tuosta. Saadaan oikastua tuota nippua. Pikkusen pitää vielä tonne kuskin laitaan saa. Tää on vielä tonkasta, täällä ainakin yksi koivu taitaa olla. Olihan siellä vielä. Nämä joskus jää tuonne lumeen sisään, niin kannattaa aina se yksi kourallinen varalta vielä tonkasta, että tulee kaikki sitten otettua matkaa. Siinä olisi takanipun päällinen valmis.
Tässä jos kahtoo nyt tuonne kärryn taakse, niin minä tuossa ajelin eri jälkiä nyt tuolla tyhjänä, kun kävin kääntämässä, niin ne katoaa nuo raiteet tuonne, mitä edellisellä autolla tuli, kun se edellinen auto otti tuolta otti jo osakuorman, se tuli jo painojen kanssa tästä, niin se on ajellut aika keskitietä sitten, että se ei puklaha sitten painojen kanssa tuonne liian reunaan, mutta tälleen tyhjällä autolla noita uskaltaa paremmin polkea noita reunoja. Kyllä minä tykkään tästä Hiopin nosturista. On tämä kyllä niin mukava käyttää, vaikka tämäkin on vanha. Tosi paljon käytetty tämä nosturi. Mutta tykkään kyllä. On tämä semmonen siltikin, vaikka on vähän väliä ja tosi tarkka käyttää. Semmonen pehmeä, helppo käyttää tämä nosturi. Tykkään kyllä tästä nosturista. Tämmöstä minä oon käyttänytkin 6 vuotta ylikin. Varmaan 8 vuotta yhteensä käyttänyt. 7 vuotta tämmöstä nosturia. On tämä melko tutuun kuulunen heti kun alkaa lastaamaan. Se on jännä, vaikka näyttää, että nyt lähtee ihan puhas kourallinen, mutta se tuolta saattaa toista päästä olla joku kiinni siellä vielä. Tämä on semmonen aika rauhallinen käyttää tämä nosturi, mutta minä tykkään kyllä tästä, että se on paljon rennompaa se lastaaminen sitten, kun sitä ei tarvi niin varoa sitä, että tulee niitä virheliikkeitä. Minä tykkään, jos on nosturi semmonen nykiä. Nyt voidaan nämä täältä kaivella, kun ei oo enää pinoa tuossa haitolla. Niin. On niinku otantanippu tuolla tehtaalla, että valluu vettä. Sieltä löytyi vielä yksi koivu näköjään. Tuosta kun pistetään, niin tuo kanto jää tuohon. Kanto on tuossa pinossa näköjään.
saataisko nuin juuri. Kyllä se on mukava tehdä tämmöisellä nosturilla töitä, mikä vähän niinku tekee mitä nää ite haluat. Että ei me aina metri ohi ja 2 metriä ylikö. Onpa vähän jäässä täällä keskellä pinoa vielä. Ei oo aurinko päässyt tänne purasemaan. Heitetäänpä nämä vielä tonne etunippuun. Oli vähän tommonen huono kourallinen, niin itellä on tapana vähän tonne etunippuun laitella noita huonoja kourallisia. Ne on, tähän ihan lähelle on hankalampi asetella noita huonoja kourallisia. Tuolla on muuten kans yksi koivu. Tämä takanippu pitää tehdä kans sillä lailla, että tästä ei jää puita pitkälle tänne, koska mulla pitää tosta vänkärin puolelta ottaa sitten tämä kuorma täyteen, niin mulla pitää mahtua tällä nosturilla kuitenkin pyörähtämään. Taitaa melko jyrkkä olla tuo ojanpenkka tuossa. Tahtoo jäädä väkisillä tuonne noita. Joutuu vähän eri suunnasta leualla tonkasemaan. Tässäkin saattaa olla aika paljon näitä koivuja, vaikka se ei vielä näytä siltä. Joo. Tuo on vähän iso koura, no katsotaanpa pysyisikö ne. Pysyy ne justiin koura. Yksi meinas karata, mutta kostea on tuote. Vieläkö täältä löytyy? Yksi ainakin. Justiinsa tuosta. Minäpä pyöräytän. Täällä näytti olevaa, että oli jäänyt ehkä lumeen alle. Mahutaan pyörähtämäänkin, niin napataan täältä nämä parit. Voidaan ottaa sitten tuonne pinon tuonne päähän ja sieltä ottaa täyteen, kun mulla nyt ei paljon tarvitse tähän autoon lastata, että jää tuohon kärryn puolelle enempi tuota puuta. Ei tarvitse käännellä tuolta väärältä puolelta sitten kyytiin. Käydäänpä siirräyttää. Oi. Samalla käydään katsomassa nuo takanipun pohjat, ettei täällä roiku mitään. Yksi tänne livahti, mutta se on tuommoinen myötäkarvainen. Tönkit laitetaan nyt valmiiksi päälle, niin meillä pitää nyt tästä melko vellikköön lähteä sitten liikenteeseen tästä, niin
hakeudutaan tänne valmiiksi vähän tänne oikeaan reunaan ja tuosta voisi olla aika mukava lastata tuo. Semmonen koivukuorma. Eihän se kaksisen näköinen oo tuo. Tämä vellikko. Katsotaanpa jos se pikku pakilla tästä ekana saatais kuopista ylös ja sitten otetaan tosta ykkönen. Tuonne jäi nuppikuorma suunnilleen koivua. Aika lailla. On varmasti täysnuppi, mutta ei maha tulla kuormassa. Joo, ei ne tuu. Tuolla oli keulillakin sen verran paljon. Niin kahdesti pitää hakea noita koivuja. Kuorma täällä on havua. Vettä on jo ojissa melko paksusti. Tuokin oja on ihan täynnä tuolla. Ja kyllä ne nyt alkaa nuo kelit loppumaan. Luultavasti saattaa olla, että huomenna on juontamassa tuolla ranualla. Tämä tyhjenee tälle iltaa tämä Savotta. Että tämä kuitenkin nyt tuossa on vielä routa niin pinnassa, että täältä on hyvä ajaa, kun nyt ajaa kerralla poissa. Osittain on vielä ihan polanteillakin, ettei niitä tiedä mitään tästä puuajosta, mutta on se tässä vähän liukkaankin näköinen. Se pikkusen antaa tuo polanne periksi, menee sohjolle tuosta pinnasta, mutta tässä on se mutka, mistä lähti se koivu silloin. Tässä on tämmönen kaltot, tämmöset S-mutkat ja pitää eka kierrättää tuo mutka, että tuo kärry tulee hyvin. Sitten pitää jo vettää tuo kärry tänne ulkolaitaan, että me päästään sitten tulemaan tämä seuraava mutka. Tuolla on tuo, retkottaa tuo koivu. Että se on tuossa on semmonen tarkempi paikka, mikä pitää ajaa, mutta hyvin se on mahtunut tulemaan aina tietä pitkin, että se koivu vaan kasvoi vähän tien päällä, niin sille tuli lähtö. Tässäkin on ollut puu, mutta onpa hyvä, kun se on otettu poissa, niin tuokin olisi tosi tiukka muuten tulla tuosta. Näkyy kanto tuossa. Ei tänne siis ei jää kyllä paljon tätä koivua. On sitä tässäkin äkkiä. Varmaan tämä on helppo tyhjentää, kun havukuorma hakkee ja sitten lataa tuolta nuo koivut vaikka kärryyn, mistä äsken otettiin ja ajaa tähän ja
lyö kärryn täyteen ja käy nupin heittämässä tuonne isoon kesätien varteen ja tulee sitten takaisin ja ottaa kärry ja tuossa mahtuu kääntämään nupin tuossa keulimmaisten puitten kohdalla, niin siinä voi sitten kun lastaa kärry, niin näkee sitten, että paljon niitä viepi sitten sen verran vaan pois, että saa sitten sen kuorman ja tietenkin ne aina silleen tulee varmaan päälle tehtyä, että hakkee sitten ne loput ja sitten täyttää niillä mitä on vienyt jo pois, että harvoin sitä osaa ihan silmällä kahtoa kapulalle, että tuo verko jättää, niin ne sopii vielä kyytiin. Joo, ei tämä tarvi montaa päivää, niin täällä ei ole enää hääviä käydä sen takia, että tämä sullaa tämä paikka. Nautitaan nyt vielä kyyteestä, kun täällä on hyvä käydä. Katsotaan vielä nämä peltokohat tässä, että meillä ei liian syvällä ala kulkemaan tämä auto. Tuossa on tuommoinen vähän yli auton levyinen rumpu, niin tuohonkin pitää tosi hyvin kierrättää täältä. Se mahtuu tuo kärrysten tulemaan kans tuosta rummusta. Mutkan jälkeen tulee tuommoinen rumpu, niin nuo on... Saattaa joskus yllättää, jos ei tulee vähän laput silmillä. Katsotaanpa minkä näköinen tämä pelto on, kun me nyt ajettiin vähän eri jälkeä. Siitä tuli aivan mukavasti. Ja tämä on ollut tasainen kuin pöytä silloin, kun tässä oli hyvä polanne, mutta nythän tämä on vähän tämmönen, kun tämä polanne on reikiintynyt tässä ja vähän tämmönen pompottelija tämä. Minä ajoin tuossa pikkusen eri jälkeä tyhjänä, niin se tasoittuu. Ensi kerralla ajaa tuota toista laitaa, niin tämä pysyy, vaikka tässä on tämmönen... Onhan tässä ihan mujuu lentänyt tässä, mutta... Tämä on tämmönen viljelystie, että se ei oo... Nämä ei niin ranttuja oo, jos jää vähän perinteisen latua. Katsotaanpa vielä tuo tielle tulo. Siinä oli kyllä hyvä. Se oli otettu sitä vastapuolelta lumet pois. Niin. No niin, nyt vielä tämä viimeinen liittymä tässä. Niin tästä kun lähtee oikealle, niin tästä oli tosiaan tuosta vastapuolelta otettu silloin lingolla valli pois. Kun tämä on semmonen, että saa ihan käyttää keulaa täällä tie yli, että se tulee tuo kärry tuolta nätisti, niin tuo niinku kruunas kaiken tuo, että oli huolehdittu tuosta keulalle tilaa. Kyllä tuommoisia kelepää ajella, tuommoisia lansseja, että pahimmoille vaan lämpes nämä kelit nyt liian aikaisin meille. Mut, tuo on tälle iltaa tyhjänä tuo Savotta. Palataanpa asialle.